Tässä on Jori Huhtala. Me ollaan Helsingin Kalliossa katukuvaamassa. Tai Jori on katukuvaamassa, mä oon kuvaamassa Joria. Miten menee? Hienosti. Täällä on aurinkoinen kevätpäivä ja mikäs tässä höpötellessä kuvaamisesta ja musiikista. Katsoin noita meidän WhatsApp-keskusteluja läpitte. Joo. Ja se oli 20 huhtikuussa. Sä olit ruvennut editoimaan jotain videoita. Joo. Olikohan se sille Fish-bändille? En muista mitä ne bändit on ollut tai mitä videoita sä oot silloin 20 huhtikuussa. Joo. Sä kirjoitit, että sä oot jotain värihommia, jotain efektejä ostanut tohon Final Cuttiin. Joo. Kyllä mä muistan sen, mitä mä silloin tein. Mikä se oli? Se oli Talambon varmaan ihan ensimmäisiä juttuja. Joo. Ei ollut vielä varmaan kameraa. Kato, itse asiassa, joo, kyllä mä Eikö ollut se Olympus? ensimmäisen Olympuksen hommasin silloin. Jep. Ja siitä se lähti. Taisin kysellä, että minkälainen kamera kannattaa hankkia ja videohommista. Koska sä Videohommista oli kyse. Se oli silloin 20 huhtikuussa. Tai muistan, että se oli ehkä pääsiäinen. Vuonna 2020 keväällä tapahtui aika kummia tässä Joo. maailmassa ja muusikon työt loppu niinku seinä. Niin sit mä mietin, että mitä sitä voisi tehdä. Ja sit mä keksin, että no jotain videoita varmaan voisi yrittää tehdä, että maailma muistaisi, että elossa ollaan ja jonkinlaista sisältöä jonnekin. Ja sitten seuraava mikä huomasin oli 21, aika tarkalleen vuosi siitä eteenpäin. Joo. Huhtikuussa oli, että minkä kameran sä seuraavaksi ostat. Joo. Ja silloin muistaakseni mietit Fujia ja Sonya. Kyllä. Tämän mä sitten ostin. Ja tällä mennään vieläkin. Että Fuji vei sydämen kyllä tehokkaasti. Mutta niin vei kyllä se kuvaamistouhukin. Tämä kuvaamistouhukin. Että se siitä musavideoiden tekemisestä sitten lähti vähän, no ei oikeastaan edes laajenemaan valokuvausta kohti, vaan ehkä supistumaan valokuvausta kohti. Että videoita on ollut kiva tehdä, mutta en tiedä miten sä oot kokenut, mutta mä oon kokenut, että ne vaatii hirveästi suunnittelua ja pitää aika täsmänä onnistua. Ja varsinkin jos kuvaa itteensä. Se on ihan hirveän raskasta hommaa. Palkitsevaa kivaa, mutta ei ole kovin helppoa ainakaan mun kirjoissa. Joo. Mä en oo itteeni paljon oikein kuvaillut muita. Mut sit tajus, että tällä samalla vehkeellähän voi ottaa valokuvia ja niitä voi vaan napsia. Pitää kameraa aina mukana ja rapsia menemään, niin mikäs sen parempaa. Ja samalla tuli se ajatus, että eihän niistä videoista tule yhtään mitään, jos ei vähän kehity ensin silmä ja opi käyttää niitä kameroita. Ja niin. Sillä lailla mä ajattelin, että nyt pitää mennä kyllä ihan tällaisten niinku kaikenlaisten kuvaamisasioiden peruslähteille ensin. Ennen kuin voi olettaa saavansa jotain hyvän näköistä jälkeä aikaa. Sitten mä katsoin jostain semmoisen ohjeen, että kuvaa vaan. Ensimmäiset 10 000 kuvaa on joka tapauksessa ihan surkeita. Ja sitten ne alkaa pikkuhiljaa ehkä sieltä alkaa nousee sille aina 1. Hyvä. Ja sitten se prosentti kasvaa pikkuhiljaa kun tekee vaan. Ja sitä mä nyt oon vieläkin tehnyt. Tuohon liittyen mä yritin käydä läpi sun niinku Instagram tiliä. Ja siis yritit? Niin, mä tarkoitan, että mä selasin sitä aivan niinku raivolla alaspäin. Mä en meinannut löytää sieltä niinku pohjaa ollenkaan. Sä oot aivan hulluna pistänyt sinne kuvia. Tai siis ihan niinku järkyttävällä tahdilla. No. Ja musta tuntuu, että se vaan niinku tahti vaan niinku
menee koko ajan nopeammaksi. No itse asiassa siinä on aika semmonen staattinen tahti nyt ollut, mitä mä oon pitänyt, et kerran päivässä. Tietenkin sitten mulla on tapana laittaa kerran päivässä useampi kuva, ikään kuin tietynlainen sarja tai setti tai mitä lie, koska kyllä niitä kertyy paljon. Ei en mä nyt välttämättä suinkaan päivittäin ehdi kuvaamaan, mutta niin kuin pyrin siihen, että aina olisi kamera mukana, jos käy jossakin, jos ajattelee, että siellä saattaa olla jotain mielenkiintoista, jos on vaikka joku keikka, niin totta kai, koskaan ei tiedä miten kivat valot tai miten hauskaa bäkkärillä on tai jotain sellaista. Mut sitten myöskin kun pyörii kaupungilla ja ajattelee, että hei, tossa on tunti luppuaikaa, niin se on mun lemppari hommaa sitten kierrellä muutama kortteli ja räiskiin niitä kuvia. Ja sitten mä kyllä otan niin paljon niitä ruutuja, että siitä riittää sitten postattavaa vaikka viikoksi jostakin yhdestä parin tunnin kävelystä ihan helposti. Se on sitten sellaista. Mä oon nyt vaan yrittänyt laittaa niitä, koska mitä mä niitä siellä kovalevyllä niin haudon. Niin. Itselleni kattelen. Joitakin tulee varmasti joskus teetettyä ja olisi kiva haaveissa tietenkin jotain joskus julkaista tai saada jonnekin seinälle tai vaikka näyttelyynkin, mutta toi on nyt sitten sellaista, että ainakin jonkinlainen välitilinpäätös, että ne on laitettu sinne ja joku sitten saattaa ne nähdä ja joku saattaa niistä tykätäkin. Ja kiva se on itsellekin, se on semmoista tietynlaista päiväkirjahommaa, että kun katsoo vaikka vuoden taakse tai 2 vuoden taakse, niin muistaa niistä kuvista aika hyvin, että mikä se meininki oli silloin ja Jep. minkälainen sää oli huhtikuussa 22 tai jotain. Mutta on tässä tullut välillä pitempiäkin taukoja, et en mä siihen silleen neuroottisesti suhtaudu, että pakko saada tehtyä asioita, mutta kivaa sitä on ollut tehdä. Niin kauan kuin se on kivaa, niin Jep. siihen mä pyrin. Meillä on meidän ainakin tässä läheisessä kaveripiirissä niin yllättävän monta valokuvauksesta tai videokuvauksesta kiinnostunutta ihmistä, niin kuin muusikoita, jotka ottaa kuvia tai videoita. Kyllä. Mistä luulet, että se johtuu? No mä oon miettinyt paljon. Mä en osaa sanoa, mikä se niinku suoranainen yhteys on. Mutta sitten taas kun itse on ruvennut näitä asioita molempia tekemään, niin hirveän paljon samoja lainalaisuuksia on niinku mun mielestä valokuvaamisessa ja musiikissa ikään kuin taiteena. Ja se tulee eteen ihan jatkuvasti, että kun on tehnyt musaa ammatikseen 25 vuotta ja sit kuvannut sivuduunina 5 vuotta, niin sit tulee eteen sellaisia juttuja, mitkä on niinku ikään kuin tuttuja sieltä musantekijyyden alkuajoilta jatkuvasti. Mitä meinaat? Siellä on yksi kamera tonne päin. Kato, tässä sattumalta valokuvaava muusikko. Hei, hauska nähdä. Hauska nähdä. Valokuvaamaan minäkin olen menossa. Ihan totta. Videokuvaamaan. No niin. Tää on ihana, ei sinänsä yllätys, kun mä tiesin, että sä asut tässä, mutta Teemu on hieno case in point tässä, että niinku loistava ammattimuusikko, joka on myöskin aivan loistava ammattikuvaaja. Joo. Niin meitä riittää. Mutta olisiko se sitten jotakin sellaista hinkua, jonkinlaisia. Onhan valokuvaaminen kiva harrastus ja sit kun on jo kertaalleen elämässä ottanut niitä askelia, että semmosesta harrastuksenomaisesta taiteen tekemisestä tekee itsellensä ammatin, niin sit ne kynnykset ei ehkä olekaan enää niin korkeita sen jälkeen, että on ollut jo silleen, että no tykkääks kukaan nyt tästä mun musasta ja välittääks kukaan nyt yhtään mitä mä teen ja onks tää nyt hyvää ja niin edespäin, niin tollasissa asioissa itsensä on pitänyt voittaa niin monta kertaa, niin sit se kynnys sellaiseen, että vittiks mä nyt julkaista mun kuvaa tai vittiks mä nyt sanoa jollekin, että mä teen tämmöstä ja onks tää nyt niinku tarpeeksi hyvä ja onks tää nyt tarpeeksi jees, niin vähän samalla lailla, että
Me muusikot ollaan kaikki oltu eka kertaa keikalla joskus. Ja se on jännittänyt ihan älyttömästi ja sit se on vähitellen tottunut, niin ehkä joku sama juttu sit siinä, että miten suhtautuu siihen omaan tekemisensä kuvaamisen puolesta, niin, Jep. niin yhtäkkiä ne on aika tuttuja ne kynnykset, mitkä eteen nousee. Ja Jep. ei ne sit välttämättä tunnu niin dramaattisilta, kun nämä asiat on joutunut käsittelemään jo kertaan. Jep. Mä oon miettinyt sitä editointia, niin kuin videoeditointia ainakin, että se ei kauhean kaukana ole musan editoimisesta, tai että siinä on useita samoja semmosia lainalaisuuksia. Kyllä. Joo, ja siis sama mun mielestä kuvan käsittelyssä. Ja sit on hirveästi eri filosofioita, niin kuin muusikoillakin, että kuinka luomuna tehdään. Jep. Että tehdäänkö sille kuvalle mitään sen jälkeen, kun se on otettu. Aivan. Varsinkin Fuji-jengi paljon kuvaa just niillä kameran sisäisillä sinne koodatuilla filmiresepteillä. Että sit se on se kuva, mikä on otettu ja se on siinä. Jep. Mut sitten mä itse tykkään kuvata raakakuvaa ja sitten tehdä sille joskus aika paljonkin tilanteen mukaan. Ja ihan sama oikeastaan musassa, kun ollaan studiossa. Leikelläänkö, laitetaanko asioita kohdalleen jälkikäteen, kasataanko se pienistä palasista, otetaanko päälle äänityksiä vai vedetäänkö luomuna. Ja ihan samanlaiset lainalaisuudet siinä, että nykyään jengi tykkää enemmän kuvata filmille. Samalla lailla musassa tykätään äänittää oikealle nauhalle, joka sitten sulkee pois tietynlaisen niin kuin editoinnin kokonaan jälkikäteen. Semmoinen filmiestetiikka kiehtoo moniakin ja kiehtoo itteenikin. Samalla lailla kuin vinyylit kiehtoo, kaikki analogiset tallenteet musapuolella kiehtoo. Et tosi paljon niin kuin samantyyppisiä. Ja sitten tällaiset asiat niin kuin kompressio, sellainen, mitä digitaalisella äänityksellä voi tehdä jälkikäteen, mitä se nauha tekee ikään kuin itekseen, minkä takia se on siistiä. Nauhakompressio on aika samanlainen juttu loppujen lopuksi kuin joku, että mitä filmi tekee sille kuvalle. Että se vähän pehmentää niitä ääripäitä ja sitten se näyttää tosi kivalta. Niin kaikki tällaiset on jotenkin tosi lähellä toisiaan, ainakin mun mielessä. Kaikki muusikot tietää sen, että musa on duunia, mutta sitten kun on vapaa-aikaa, niin mitä sitä tekee mieluummin, kun menee kavereiden kanssa vaikka jonnekin mökille vähän soittelemaan. Niin kuvaamisessa se on mä oon niinku onneksi tavallaan, että jälleen kerran niitä asioita, että se pohjatyö on jo tehty. Että mä oon ymmärtänyt, että se voi olla rankkaakin duunia joskus, jos sitä tekee rahasta ja on aikataulupaineet ja on tulospaineet ja niin edespäin. Mutta sitten taas kun sille antaa aikaa ja on sen verran niin pystyy hengittämään, että pystyy taas inspiroitumaan jostakin, niin on se yksi niitä asioita, mitä mä teen kaikista mieluiten tässä elämässä. Jos on... Kato! Hei. Mä katsoin, että näekö mä oikein, kun mä näin teet tuolta ikkunasta, kun olin lähdössä ulos. Noniin, hyvä kun lähit. Joo. Mitä kautta? Täällä kuvailee. Mä kuvailen kaupunkia ja toi kuvailee mua. Teille. Rock'n'roll. Eipä. Aika raju. Nyt on. Jos otan vielä virallisen kautta kuvan. Saadaan sitten tuohon Antti. Jokka. Mietin semmoista, että haluatko sä tästä
niin kuin isomman osan sun ammattia tästä kuvaamisesta? Haluatko se jonnekin lehtikuvaajaksi tai perustaa valokuvaustudion? Tai... Se on hyvä kysymys. Sä oot profiloitunut jotenkin nyt mun silmissä ainakin tämmöiseksi katukuvaajaksi enemmän. Voi olla tietty sen somen vaikutusta. Se voi ehkä olla semmoista, joo. Sitä on kiva tehdä. Ja se on nyt jotenkin inspiroinut. Ja mä oon nyt törmännyt paljon, tai ehkä jotenkin roikkunut siinä skeneessä vähän enemmän tuolla somemaailmassa itse. Bongannut loistavia kuvaajia ja se on semmonen omanlaisensa, se on aika koukuttava laji mun mielestä, että se on niinku, se on aina aika jännittävää ja sit se on semmoista hetkessä tapahtuvaa, hyvin lähellä tietynlaista semmoista, tai siis improvisaatiota jossain määrin, että pitää olla valmis tekemään sekunnin sadasosassa päätöksiä ja hetket menee ohi ja ei tule koskaan enää takaisin. Niin en mä tiedä, se on jotenkin hauskaa. Mutta ihan yhtä lailla esimerkiksi jostakin maisemakuvaamisesta, luontokuvaamisesta tykkään, jossa voi sitten taas sommitella ihan kaikessa rauhassa. Ja se on ehkä enemmän sit sellaista meditatiivista tekemistä. Ja henkilökuvaukset on taas sitten ihan oma juttusa. Mä en nyt oo sitä silleen ihan hirveän tavoitteellisesti miettinyt. Ihan tietoisesti en oo halunnutkaan miettiä. Vähän sellainen olo, että yrittää löytää siitä jotain uutta. Ja yrittää kehittyä ja yrittää niin kuin nähdä asioita uudella tavalla, mutta en mä sitä ehkä jotenkin halua silleen niin kuin ainakaan pelkästään bisneksenä ajatella. Tai pelkästään niin kuin tavoitteiden kautta, että enemmän sit sen, niin kuin, jos voi suureellisesti sanoa, taiteen kautta. Noissa sun 4 soul-levyä, niissä on kaikissa niin kuin hyvin eri meininki. Tai ainakin eri kokoinen tää bändi. Kyllä. Sulla on 1 trio-levy, 1 kvintettilevy, 1 tämmönen ite teen kaikki levy, tai siis nauhoitettu ja tuotettu. Ja sitten tää uusin on kvartetti, eiks niin? Kyllä. Eli ootko sä miettinyt sen etukäteen sen, ennen kuin sä sävellät ainuttakaan biisiä, että minkälainen se bändi on, minkälaista se musa on? Joo, no sitä yhtä kotistudio-levyä, eli Talamboa lukuun ottamatta, joo. Se on ollut mun tapa tehdä aina, että mä mietin kokoonpanon ja mietin jopa, että ketkä siihen tulee. Ja sit mä rupean tekemään sitä musaa. Ja no ideoita mä keräilen koko ajan, se on mulla kuitenkin sellainen. Äsken sanoin, että en saa arjessa luotua, mutta se ei täysin pidä paikkaansa. Mulla on kuitenkin sitten sekä puhelimessa että läppärillä jatkuvasti faileja, jonne mä keräilen joko tekstinpätkiä jostakin ajatuksesta, että tämmönen juttu. Tai sitten mä lallattelen puhelimeen jotain tai soittelen sinne jonkun kompin tai bassoryffin tai minkä ikinä. Ja sit kun se uusi prokkis on sävellysvaiheessa, niin kyllä mä ne käyn läpi ja sieltä useimmiten löytyykin kyllä sitten iso osa niistä ideoista. Mut sit kun ihan oikeesti ruvetaan miettiä sitä sävellystä kokonaisuutena, niin kyllä siinä vaiheessa mulle pitää olla selvää, ei pelkästään se kokoonpano, vaan myöskin se, että ketä siinä on. Että mä aina sävellän niille soittajille, ketkä sen tulee tekemään. Poikkeuksena tosiaan se Talambo, jossa säkin soitat siinä levyllä, joka mä halusin ihan tietoisesti tehdä eri lailla, kun mä olin tehnyt 2 levyä just tällä kuvatulla systeemillä, niin sit mä halusin tehdä silleen, että se biisi rakentuu ikään kuin ihan loppuun asti. Että annan niiden ideoiden tulla vielä, vaikka on jo äänitettykin asioita. Ja esimerkiksi siinä tehtiin silleen, että soitettiin bassoja ja rumpuja kahdestaan ilman, että biisissä oli vielä mitään melodiaa vaikkapa. Ai niin, ne rakentui silleen. Ja sitten kun sitä vähän aikaa kuuntelin sitä
sitä kuuntelin sitten sitä komppiraitaa, niin sitten tulikin ajatus, että hei, tässähän voisi olla urkusoolo, jonka sä sitten soitit, tai tässähän voisi olla saksofonimelodia, jonka Kannasten Jussi tai Berghellin Jusu sitten soitti. Ja mä halusin nimenomaan haastaa niin kuin tavallaan tätä metodia, että kaikki pitää olla valmiiksi ennalta mietittyä, niin se oli ihan tietoinen tämmönen ratkaisu, että nyt tehdään eri lailla ja nyt tehdään ikään kuin silleen pala palalta ja annetaan se inspiraation tulla vielä siinäkin vaiheessa, kun se biisi voisi periaatteessa olla valmis. Ja sitten siinä oli ehkä enemmän kyse siitä, että mitä karsitaan. Et loppujen lopuksi nyt ideoita alkoi tulla niin paljon, että paljon piti sitten jättää pois ja niin edespäin. Mutta joo, se on ehkä just sellainen yksi juttu sitten, että kun huomaa, että haluaa tai on taipumusta tehdä asiat aina tietyllä tavalla, niin sitten on välillä kiva tietoisesti haastaa itteensä, että mitäs jos nyt tekisikin eri lailla. Onko sulla mielessä jo seuraava levy? On. Itse asiassa oikeastaan 2 seuraavaa, mutta en tiedä missä järjestyksessä ne tulee ja hyvin ollaan vielä sellaisella hahmottelupohjalla, mutta kyllä tässä on otettu askelia ja nyt on just ehkä se konseptointivaihe, että yritetään miettiä, että miten se saa itselle mielenkiintoiseksi ja mikä siinä olisi se yllätys. Ikään kuin, että se ensiksi mulle perustelisi itsensä ja sitten sitä kautta mulla olisi sellainen olo, että tämän voi esitellä muillekin. Mutta joo, ideat jyllää ja niitähän pitää koko ajan keksiä ihan hengissä pysymisenkin takia, kun apurahahakemuksia ja muita kirjoitellaan. Niin. Jep. Mutta se on ihan kiva, se antaa sitä aina sellaisen ikään kuin, jos ei muuten tulisi tehtyä semmoista henkistä välitilinpäätöstä, että jotakin tällaista sit seuraavaksi mielellään, niin noissa tilanteissa muutaman kerran vuodessa joutuu miettimään niitä asioita. Ja ne antaa kyllä sit sellaisia kiintopisteitä tulevaisuuteen, että niitä kohti rämmitään sitten tässä epävarmassa maailmassa. Oletko saanut sävellettyä jo biisejä? On siis ideoita on kerätty kyllä ja on siellä puhelimessa ja tietokoneella Logicin kansiossa kyllä jo kaikenlaista. Ja no ehkä sen verran voi paljastaa, että kyllä mulla on niinku vuosikaudet kulkenut sivussa sellainen ajatus jonkinlaista soolo-ohjelmistosta. Tämä on kyllä tehnytkin soolokeikkoja jonkun verran elämäni aikana, mutta enemmän ja enemmän on tullut sellainen olo, että se olisi kiva niin kuin myöskin dokumentoida ja paketoida jotenkin silleen, että tämä on nyt tällainen soolo, että soololevy, soolokeikkoja, mutta katsotaan nyt missä järjestyksessä. Joo. Seuraavasta bändistä sitten ehkä joskus vähän myöhemmin jotain lisää. Joo. Ihan pelkkä mies ja basso vai mies, basso ja efektejä? Mä toivoisin, että se pystyisi olemaan vaan mies ja basso. Joo. Se on vähän semmoinen kuninkuuslaji. Mutta se efektien kanssa pelaaminen on vähän sellaista. Se syö fokusta niin älyttömän paljon, että olisi kiva. Ja olisi myöskin kiva pystyä tekemään se ilmaisu, että ottaa se haaste tai vastata siihen haasteeseen, että miten siitä saa mielenkiintoista ihan vaan pelkällä miehellä ja bassolla. Jep. Mutta sehän se haaste on ja se on iso haaste ainakin mulle. Että, mutta katsotaan. Olisikohan tämmöistä videokatukuvaamista tehdä? Vai onko se enemmän stalkkaamista? Kyllähän semmoistakin jengi tekee. Ne on musta tosi hienoja, mitä monet
monet kuvaajat tekee sellaisia niinku kameraständille ja jostakin kadun kulmasta niinku se minuutti. Ja sitten ne postailee sellaisia niinku, että siinä on niinku 8 jotain pätkää jossakin yhdessä. Ikään kuin samalla ajatuksella kuin itse, mutta ne on liikkuvaa kuvaa. Aivan. Ne on tosi hienoja. Siitä tulee ihan erilainen fiilis vielä. Mut siinä pitää sitten niinku lukittautua siihen yhteen paikkaan. Mut ihan just vaikka jostain öisestä kaupungista, niin sitten saattaa tulla mahtava fiilis, että siinä ei tapahdu melkein mitään. Sitten kun yksi voltkuski ajaa ohi ja sitten silleen joku tollanen ajolanka heiluu tuulessa tai jotain semmoista, niin se on aika väkevää. Ehkä pitää ruveta katselemaan itse tuolla silmällä. Joo, niitä on muutamia, pitää vinkata. Joo, pistää muutamia loistavia hahmoja, jotka on tehnyt just tollasta ja ehkä enemmän varmaan siirtynyt valokuvaamisesta tommoseen, en tiedä. Insta suosii reelseja paljon tai liikkuvaa kuvaa. Niin